Terve ja tervetuloa seuraamaan Mockleirin knockout-treeniä. Nämä erät tehtiin maailmanrankingin mukaan, eli 6 parasta meni ykköserään ja sitten siitä eteenpäin tähän ja niin edelleen. Ja joka erästä aina 2 nopeinta nousee korkeampaan erään ja 2 hitainta tippuu matalempaan erään. No mulla oli tavoitteena tähän lähteä sillä itse kärkeen tekemään ihan omaa suunnistusta, mutta jäi ihan jalkoihin tuossa alkukiihytyksessä. Et siinä oli Bailey Jimilläkin ihan sama taktiikka, mutta se vaan otti sen vähän terävämmin vielä. Tässä kuitenkin kaikki teki vähän omaa työtänsä ja hajosi porukka heti alkuun pikkasen, mutta ei mitään merkittävää. Ja ehkä toi mun reitti tuohon alkuun oli pikkasen parempi, kun ei Jim päässyt ainakaan enempää karkuun, vaikka silloin oli kyllä vauhtia tuossa ihan hyvin. No tässä mä edelleen toteutin sitä taktiikkaa, että itse kuitenkin koko ajan suunnistin ja tein omaa reitin valintaa. Ja no tässä just kävi niin, että Jim lähti tonne vasemmalle ja Josh ja minä lähdettiin sitten tähän ainakin omasta mielestä pikkasen paremmalle reitille. Ei kuitenkaan ihan päästy ohi, kun siellä oli toisella kaverilla sen verran enemmän vauhtia päällä. No ei se mitään, tää on pitkä rata, niin tässä ehtii tapahtua vaikka mitään, niin en tarvinnut väkisin koittaa puskea tonne kärkeen. Tässä oli vaan niin kovaa vauhtia, että en mä oikeastaan edes ehtinyt hirveän hyvin tuota kolmosväliä katsoa, että kyllä mä nyt suunnilleen tiesin, että ei tosta suoraan saa mennä ja että tuolta jostain oikealta tai vasemmalta pitää kiertää ja no nää lähti sitten tonne oikealle, niin lähdin ite mukaan. Mutta tässä kohtaa oli sitten taas ihan selkeä jo, että miten toi loppuväli hoidetaan. Ja pystyy jo vähän katselemaan aina välillä seuraavaakin väliä, kun ties, että kärjessä on homma ihan hyvin hallussa kuitenkin. Ja itselläkin oli semmoinen pieni tuntuma, että mihin mennään. Tämä oli ehkä näistä päiväeristä alusta asti kovaa vauhtisin. Että me mentiin tämä erä aika lailla samaa vauhtia kuin se ykköserääkin. Että siellä on varmaan alussa menty vähän hitaampaa ja sitten loppuun kiihytetty, mutta meillä mentiin kyllä alusta asti aika kova. Mun oli tässä tarkoitus lähteä tuosta heti tonne vasemmalle kujalle ja vähän suorempaa toteutusta tekee tälle välille, mutta musta tuntui, että toi rasti oli vähän pidemmällä, mitä olisi pitänyt. Niin sit kannatti vaan lähteä tänne, mihin muutkin. No tässä katsoin, että vähän alkaa repeämään ero tonne kärkeen, niin otin sitten kiinni sen, että ei pääse turha kauas. Ja tässä vaiheessa oli jo melkein oikeastaan koko loppurata aika selkeä, että miten mennään. Niin pystyy aika hyvin keskittyä tuohon itse toteutukseen. Siellä oli ykköserä Ruslani vähän hölkällä, että se vissiin veti kevyesti treenin, niin oli vähän jäänyt jo kärjestä. Joo, nämä oli aika jyrkät portaat, siinä tuli vähän ehkä lisää eroa, kun en ole ihan niin hulluukko kuin nämä kaikki muut. No tää oli ehkä pikkasen epäselkeä kohta, että tosta tuli vähän epävarmuutta kärjessäkin ja myös mulla, mutta kyllä se rasti sieltä sitten tuli vastaan lopulta ja löytyi vielä nuo oikeat portaatkin, mihin piti mennä. Siinä ehkä vaan pikkasen ite nukahin ja nämä tuli oikealta ja vasemmalta ohi. No ei siinä mitään. Onneksi niistä pääsee aina uudestaan ohi, jos vaan voimia on. Tässä kun oli niin selkeä toi loppu, niin ajattelin, että meidänpä tästä nyt heti mahdollisimman äkkiä vaan kärkeen, mutta sitten tuli toi auto tosta vastaan, niin en ihan päässyt vielä tossa vaiheessa ohi. Ja no tässä sitten avautui tilaa ohittaa. Rastikin näkyy kaukaa. Ei tarvinnut siihen hidastella. Ja no tässä mä ehkä pikkasen otin jalkaa kaasulta, että halusin katsoa tarkasti tuon viimeisen rasti. Ajattelin, että parempi kiertää nämä portaat tästä kokonaan. Ja no sitten oli selkeätä paana auki, mutta
sieltä tuli tää Viron kaveri, pisti eka mut ja Jimin levyyksi ja sitten vielä tosta noin pari turistiakin, mutta no pääsin sitten kuitenkin ohi, kun se meni painimiseksi tuossa vähän kaikilla, niin ei siinä mitään, mutta sitten katsoin, että ei tullut leimaa tuosta maalista, niin kävin vielä ottamassa leimankin. Mutta ilmeisesti ei ollut maaliviivatuomaria tässä reenissä, niin lähdin sitten tähän toiseen erääkin tässä kakkoserässä. Periaatteessahan mun olisi pitänyt tulosten perusteella tippua kolmoserää, että jos se siitä maalileimasta otettiin, mutta jotenkin mä nyt olin sitten tässä kakkoserässä, en tiedä oikein millä logiikalla noi sitten tehtiin. No parempi tää kakkonen kuin kolmonen. Joo, no tää tuli vähän tuolla yllättäen, että pitikin kääntyä U-käännös tuosta K-pisteeltä, tai ei nyt olisi ollut mikään pakko, että olisi tuolta päässyt suoraakin. Mutta kaikki muutkin lähti tänne, niin ja itse katsoin, että ihan hyvä valinta, niin lähdin sitten itsekin. No tässä erässä oli vähän niin kuin tarkoituksena, että voisi lähteä kärkeen tekee omaa suunnistusta, mutta toisias siinä taas kävi, että näitä startteja pitää näköjään reenata, kun aina jää ihan jalkoihin. Tämä oli aika paha kohta, että löytää tämä oikein kujaan täältä, mutta Oskar sen sieltä kaivo rutiinilla. No, tämä oli ihan hyväkin ehkä toisaalta tässä alussa olla vähän tässä peesissä, kun sitten pystyi vähän lukee eteenpäin paremmin ja ei ollut koko ajan sellaista ressiä siinä, että täytyisi jotenkin pitää hyvää vauhtia. Kakkoselle oli tosi selkeä mulle, että lähden tuolta oikealta ja niinhän ne lähti muutkin. Niin ei siinä mitään. Sitten tässä suoralla ehti hyvin katsoa, että rastilta pitää jatkaa suoraan seuraavalle rastille. Koitin vähän nähdä lippua tuolta, mutta oli äijien hartiat se peräessä, että ei oikein nähnyt. Sitten mä jotenkin ajattelin hetkinen, että ei kyllä vielä pidä kääntyä. Ja no ei pitänytkään. Pääsin sitten tossa kohti kärkeä sinne, missä halusinkin olla. Tuossa oli pari autoa vähän ikävästi keskellä tietä. Tuossa äsken oli yksi ja tuosta tulee toinen, mutta päästiin kuitenkin ohi. Nyt oli tosi selkeätä pätkää tonne kolmoselle. Et siinä ehti kattelee vähän seuraaviakin välejä. Tässä meinas vähän käydä niin, että luin karttaa niin paljon, että jotenkin meinas, no ei nyt ollut kovin lähellä, että olisi mennyt ohi tuosta rastista, mutta no meinas olla aika lähellä. Tossa luen vielä karttaa ja sitten tajut hetkinen, joo, leimaa voisi ottaa tosta. Tuohon seuraavalle olisi periaatteessa voinut kiertää tuolta vasemmalta ympäri ja se olisi ollut mun seuraava välivalinnalle varmaan ihan hyvä. Että tässä piti ottaa aika tiukka käännös takaisin, just alamäessä hyvää vauhtia ja sitten käännös takaisin. Ja tossa alkoi vähän kuumottamaan, kun noin pari muuta lähti tonne vasemmalle. Niin sitten ajattelin, että no ei kai siinä, että nyt täytyy ehkä pikkasen lisätä vauhtiakin varmuuden vuoksi, että me oltiin menty aika hiljaa tähän mennessä. Ja ajattelin, että siellä varmaan muutkin pystyy kyllä kiristämään. No sitten tässä alkoi vähän jännittämään, että tuleeko porukkaa vastaan tuolta ja no tuleehan sieltä vaikka ketä. No, tää on kuitenkin ihan samaa reittiä, mitä tultiin tuolta ykköseltä. Ja sieltä vanhempi herra Kaariokin meinas antaa pikku taklauksen. No nyt katsoin, että en ole ainakaan paljon jäänyt, kun ei ketään vielä näy, mutta sieltä ne tuli, että ero oli aika sama tässä kuin mitä oli ollut rastivälille lähtiessä. Se oli ihan helpottava huomata. No kutoselle olisi taas ollut vähän valintaa, että toi toinen jätkä lähti mun perään ja ruottalainen lähti tuolta vasemmalta. Jälkikäteen sanoi, että siinä kyllä puski vauhtia sen mitä pystyi. Että no
mäkin tässä kohtaa pidin jo ihan hyvää vauhtia, kun ei siinä oikein muuta voinut kuin toinen suunnistaja toisella reitin valinnalla, niin ei ikinä tiedä. Ja sieltä se ruottalainenkin tuli sitten melkein samoihin, että siinä ehkä pikkasen otti tuolla välillä kiinni. No seiskalle mun silmään osui oikeastaan vaan tämä suora valinta, mutta jälkikäteen mietittiin, että tuolta oikealta olisi voinut olla aika hyvä. En tiedä, ei tainnut kukaan sitä testata ainakaan parissa ensimmäisessä erässä. Ja tämän jälkeen oli tosi selkeätä maali. Tuollaista ihan suoraa tietä vaan oikeastaan. Niin voisin tässä kohtaa kertoa, että miten tuohon arvontaan voi osallistua. Eli jos haluat voittaa vapaavalintaisen T-paidan tuolta mun kaupasta, mihin on linkki videon kuvauksessa, niin tilaa kanava ja laita kommentteihin, että oot mukana arvonnassa. Ja sit jos vielä laitat jotain palautetta videosta tai suorituksesta tai jotain muutakin asiakommenttia, niin siitä sitten tulee vielä tupla-arpa siihen arvontaan. Onnea vaan kaikille ja tässä on viikon verran aikaa osallistua, eli tonne 27. päivään asti ja ilmoittaa sitten voittaa jollain videolla sen jälkeen. No sit pääsin siihen erään, mihin halusinkin, eli tähän ykköserään. Siellä oli 4 ruotsalaista ja minä ja Mihielsi Jannikki Belgiasta. Tämä oli viimeinen erä, niin vähän pelkäsin, että saattaa lähteä alusta asti aika kovaa, mutta ei onneksi. Kyllä nämä sen verran pojat maltto mieliänsä, että ei lähdetty ihan repiimään. No ykköselle heti tarjottiin vähän valintaa. Mä nyt otin sen valinnan, mikä itselle osui silmää parhaana. Sain vähän seuraakin sinne. Mutta tässä mutkassa vähän ehkä otin ton huonosti, että siinä olisi voinut kiertää vähän lähempää taloa ja ei olisi ehkä menettänyt niin paljon vauhtiakaan, mutta muuten ihan toteutin omasta mielestä hyvin tämän valinnan ja pidin ihan sellaista hyvää matkavauhtia, mitä siinä pystyy, mutta jäin sitten kuitenkin jonkin verran tuosta letkan päästä, niin joutui siinä tekemään vähän ylimääräistä hommaa sitten sen jälkeen. Pari sekuntia oli tuossa kärjestä, mutta tuossa käännöksessä sai ihan hyvin jo kiinni ja loput sitten tässä kohti. No mä tuossa ehkä keskityin vähän liikaa siihen, että nyt saan hyvän tuntuman tuohon letkan päähän, niin ei tullut hirveästi luettua tässä vaiheessa vielä kolmosväliä. Ja jälkikäteen, jos olisi tiennyt mitä kohta tapahtuu, niin olisi pitänyt, koska nyt kun käännytään tänne, niin ei nähnyt yhtään mitään. Toi aurinko paistoi silmiin niin kirkkaasti, että ei ollut niinku mitään jakoa ainakaan mulla lukea karttaa siinä. Et nyt mulla ei ollut mitään hajua, että miten tonne kolmoselle pitää lähteä. Ja ajattelin, että mennään vaan letkan mukana. No sit kuitenkin tosta no Jannikki lähti omalle reitin valinnalle. Sitten nämä pari lähti tonne oikealle. Sitten katsoin, että Joonatan lähtee niin itse varmasti tänne päin, että lähdin sitten siihen matkaan. Et ei kai kukaan lähde tollasia tekemään, jos ei tiedä mitä olet tekemässä. Oispa tossa vaan tajunnut aiemmin katsoa tuon välin kunnolla, niin tossa olisi kyllä päässyt kärkeen ihan hyvin, kun olisi tajunnut lähteä tuonne vasemmalle heti. Ei se mitään. Toi Jannikko oli nyt ainut, joka lähti niin kuin periaatteessa ihan ok valinnalle, että noin muut veti vähän tuonne pussiin. Mutta ei näkynyt vielä Jannikkia tuolla. Ja en mä tiennyt muistakaan, että oliko ne hyvällä vai huonolla valinnalla, kun en mä tota välistä enää lukenut sen jälkeen, kun oli peesaamaan kerran lähtenyt. Sitten mä tässä kohtaa sitten kuitenkin otin taas homma haltuun itsekin. Ja oli ihan kiva huomata, että ollaan kärjessä tossa. No sitten tää oli vähän tämmönen, että mä en tiedä. Ei olisi ehkä tarvinnut tänne lähteä kääntymään, että olisi säästänyt 2 mutkaa, jos olisi mennyt tonne, mihin noi ruottalaisetkin meni. Mutta ihan hyvin pysyy kuitenkin tässä vielä mukana. Sitten tässä alkaa Jannik alkaa pikkusen ehkä jäämään noista kärkiukoista. Ja
no ruotsalaiset otti eri reitinvalinnatkin. Lähdin sitten tähän Iisakin ja Jannikin reitille ja nyt jälkikäteen ajateltuna, niin tässä kohtaa oli se vaihe, missä olisi pitänyt ehkä olla paremmin hereillä, jos olisi halunnut taistella ihan kärkisijoituksista loppuun asti. Tuossa alkoi ero repeämään ja mulla kyllä tuntui itsellä, että olisi ollut paukkuja tuossa kiihyttää, mennä ohi. Sitten mä jotenkin ajattelin, että no ei kai tästä voi revetä ihan hirveästi, että kyllä että ei toi nyt voi Iisakki suoraan vetoa tiputtaa. Ja no sitten siellä oli Joonatanilla ollut vielä vähän parempi reitin valinta ja Iisakki jätti siinä myös meitä suoraan vetoon, niin sinne se kärkikaksikko sitten karkas ja no sitten tässä ei oikeastaan muuta voinut tehdä kuin pysyä suunnilleen kartalla ja taistella tuosta 3. sijasta, kun mä olin jo kattonut tuonne 7 suunnilleen, että ei sinne ihan hirveästi ole reitinvalintavaihtoehtoa. Toki tuo alue olisi voinut jatkaa tuosta rastilta vähän niin kuin suoraan. Se olisi ollut ehkä pikkasen nopeampi, veikkaisin. No en tiedä, olisiko edes ollut, mutta kuitenkin niin tiesi, että tässä ei niin kuin kannata lähteä mitään ihan omaa settiä tekemään, että tässä on aika selkeä tämä väli. Niin koitin vaan siinä sitten pysyä mahdollisimman lähellä, että pääsis loppukirissä kuittaamaan. Mulla oli vielä tuohon viimeiselle rastillekin mietitty jo hyvissä ajoin oma reitin valinta ja olin aika varma, että se olisi paras. Sitten tuossa noissa mutkissa mä kyllä jäin tuosta ihan selkeästi. Suoralla pystyi ihan hyvin ottaa aina pikkaset takaisin, mutta mutkat ei ole ehkä niitä teräviä kuin voisi olla. No mä sitten lähdin tähän omalle valinnalle ja toi oli kyllä huono ratkaisu, että tossa mä pilasin sitten kaikki loputkin mahdollisuudet ottaa sitä vielä yhtä sijaa paremmaksi. Tuli aika iso ero tohon, niin ei oikeasti ollut enää mitään tehtävissä, mutta ei tämä nyt mikään ihan katastrofireeni ollut, että ihan kohtalaista tekemistä ja hauskaa aina päästä knockouttia reenaamaan. Kiitos kun katsoitte, moro.